Good morning. In a campsite north of Mackay, actually it's a caravan park with some residents and visitors. A luxury for me, I took a shower, I washed my clothes, and I made some soya milk chai into my thermal bottle. Luksusta nämä yöt leirintäalueilla. Voi käydä suihkussa, voi käydä pesemässä pyykkiä, sitten voi vielä valmistaa termospulloon kuumaa juotavaa ja voisi jopa käyttää tuota uimahallasta. Tosin sen verran minusta ei ole tullut paikallinen, että jos on jotain 20 astetta lämmintä illalla ja vesi on saman lämpöistä, niin se on liian kylmää, eihän tuonne uskalla pulahtaa samoin aamullakaan. Olen ennenkin sanonut, että jos olisi sauna, niin tilanne olisi tuo. Tällä tavalla nämä on varustettu. Noin 10-20 euroa. Vastaava summa per yöltä yhden hengen telttapaikka. Tosin melkein samalla hinnalla voisi kaksi henkilöä parkkeerata ison asuntovaunun. Ja pienet mökit on sitten joku 30-40 euroa yössä. Semmosta mä en koskaan ota. Tää on maaseudulla Mackayn kaupungista 50 kilometriä pohjoiseen, ja täällä on ollut ihan mukavaa porukkaa. Yleensä näillä leirintäalueilla on eläkeläisiä, jotka matkustelevat ympäri Australiaa joko tilapäisesti ja monet myöskin sitten ihan päätoimenaan. Ja mulla oli oikein tämmöinen penkki ja pöytä tässä lähellä. Tuossa toisella puolella oli yksi auto, pari aasialaista kaveria, jotka kävivät nukkumassa muutaman tunnin ja lähtivät sitten pois. Yeah, I'm happy. Life is good.